Kuvaa, missä meidän vene on. Vittu! Meillä on sukellusvene nykyään. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Tää kellokkeet pysynyt pinnalla, että... No mutta ne airotkin jossain. Eikö se ollut kiinni tuossa keulassa? Oli. Olis kai pitänyt käydä tyhjentämässä aina silloin tälle vähän venettä. Se näyttää nousevan. Joo, eikö se me tollasen saadaan? Odotas hetki. Tämmönen tapaus. No, mikä siinä ei siinä sitten mitään. Kyllä tää näinkin menee iltaa, että ei me sinne merelle oltais haluttukaan. Nää on ihan tää. Niin. Näillä mennään. Näillä mennään.